Apokalypsi. Peitteen poistaminen salattujen asioiden yltä koskien lopunajan tapahtumia, joista ilmestyskirja kertoo. Osa 1. Pedon valtakunta, ilmestyskirjan 13. luku, jae 1 ja 2. No niin, tämän näköinen mieshän täällä puheilee. Ensinnä lyhyt esittely itsestäni ja mikä johti minut tähän tilanteeseen, niin että alkoin tällaista opetusvideota tekemään, joka liittyy lopunajan tapahtumiin. Nimeni on Markku Graan ja asun Pohjois-Suomessa. Olen uskovainen mies. Olen antanut elämäni Jeesukselle vuonna 1981. En ole mitenkään onnistunut tässä uskonvaelluksessani. Monta kertaa olen kokenut, että tarvitsee aina uudestaan ja uudestaan uudistua Herran edessä, sillä en ole todellakaan onnistunut tässä uskonvaelluksessani, mutta kiitos Jumalalleni, että hän on vahvistanut minun askeleeni ja tänä päivänä olen tässä ja tahdon perille käydä tämän tien, sillä Jeesus on tie ja tätä tietä on käytävä loppuun asti, jos mielii perille päässä tuonne kotiin, jonne Jumala Jeesuksen kautta on valmistanut meille tien, että me siellä kerran olisimme ikuisuudessa. Ja mikä minut johti tähän tilanteeseen, niin että aloin tällaista lopun aikoihin liittyvää videota tekemään, oli se, että kun olin vuonna 1981 jo uskoon tullut ja lukenut Raamattuakin useampia jo kertoja läpitte, ja olin tuota ilmestyskirjaakin katsonut ja huomasin, että tuo kirja on hyvin vaikea ymmärtää. Ja olin kuullut monenlaisia opetuksia näihin lopun aikoihin liittyviä asioita, mutta olin aina kokenut, niin kuin varmasti ehkä sinäkin olet kokenut, niin että kun näistä lopun ajoista puhutaan, niin siellä on niin monenlaisia eri tulkintoja ja tuntuu siltä, niin että kukaan ei oikein varmaa uskalla noista lopun aikoihin liittyvistä asioista puhua, vaan ne tuntuu enemmän sellaisilta tulkinta-arvailuilta nuo opetukset, mitä eri henkilöt ovat opettaneet niistä. Mikä siis johti minut tähän tilanteeseen, että alkoin tällaista opetusvideota pitämään lopun ajoista, oli se, että vuonna 2016 heinäkuun 8. päivä olin tässä kotona ja minulla oli jäänyt Raamattu auki pöydälle ja kun tulin tähän huoneeseen ja katsoin tuota auki ollutta Raamattua, niin näin niin, että se on ilmestyskirjan kohdalta auki. Silloin minulle tuli voimakkaasti sisimpääni tämmöinen ajatus ja taisinpa jopa ääneenkin se sanoa, niin että Jumala, että tuo on sellainen kirja, jota on hyvin vaikea ymmärtää, että eikö se ole tarkoitettu ymmärrettäväksi. Että itse olen ainakin ymmärtänyt näin, että me eletään niissä lopun ajan kynnyksellä ja monet asiat, joita ilmestyskirjakin kertoo, niin liittyvät näihin lopun aikoihin ja ajattelin niin, että onko tuo kirja todellakin niin vaikea, että sitä ei voi kukaan ymmärtää. Ja olin lukenut todellakin monien eri henkilöiden kirjoja ja kuullut opetuksia näistä. Mutta siinä hetkessä koin, että kun se auki ollut Raamattu oli siinä edessäni, niin että minun täytyy nyt laittaa kaikki omat ajatukset pois ja toistenkin opetukset nytten pois, että minun täytyy pyyhkiä niin sanotusti pöytä puhtaaksi
ja pyytää Jumalalta, niin että Jumala minua opettaisi näissä asioissa. Ja siitä lähti sellainen prosessi liikkeelle, että noin 1,5 vuoden aikana kävin koko ilmestyskirjan läpi ja olin semmoisella kuuntelevalla mielellä, mitä Jumalan henki minun hengelleni puhuisi näistä asioista ja opettaisi näistä asioista. En siis mitään ääniä kuullut, en korvin kuultavaa ääntä, vaan Jumalan henki tänne minun sisimpääni alkoi valaista monia asioita ja siinä kävi monta kertaa näin, että kun aloin ilmestyskirjaa tutkimaan, niin yhtäkkiä koin, että Jumalan henki kehoitti minua katsomaan tiettyjä historian tapahtumia, jotka liittyy Raamattuun ja myöskin siinä oli tilanteita niin, että annettiin suoraan niin kuin Raamatun kohtia tuonne sisimpääni ja tällä tavalla asiat eteni ja joitakin kirjoituksia, joita toiset olivat kirjoittaneet, niin tutkin mutta huomasin, että niissä oli paljon sellaista, jotka eivät pitäneet Raamatun kanssa yhtä, mutta siellä oli osa niistä kirjoituksistakin, mitä Jumalan henki minulle opetti, niin että on sellaista vastaankin otettavaa, mutta paljon jouduin ruotoja laittamaan niin sanotusti lautasena reunalle ja sellaista Jumalan suoraa opetusta, mitä kukaan toinen ei ollut koskaan kirjoittanut enkä ollut kuullut opetuksissa, niin Jumalan henki minulle alkoi niitä asioita paljastamaan ja katsotaanpa nytten, mitä asioita tulen käsittelemään näissä opetusvideoissa ja tämähän on tämä Pedon valtakunta ensimmäinen opetusvideo ja katsellaanpa mitä kaikkia aihealueita minä käyn läpitse näissä tulevissa opetusvideoissani. Niin, tässä on nämä 7 päätiedostoa, joissa olen käynyt läpi koko ilmestyskirjan, kaikki luvut, 22 lukua. Ja ensimmäinen näistä on tämä Pedon valtakunta, jota nyt juuri aloitellaan. Ja seuraava päätiedostoni on ilmestyskirjan 13. luvun selitys. Ja sitten 3. päätiedostona on lopun ajan herätys ja seurakunnan ylösotto. Sen verran tähän aiheeseen liittyen, että mitään päivämääriä enkä vuosia en tässä käsittele, sillä Raamattu sanookin Jeesuksen omalla suullani, että tätä seurakunnan ylösottoa ei tiedä kukaan muu kuin Isä yksin, ei edes Jeesus tätä tiedä. Ja tähän lopun ajan herätykseen ja seurakunnan ylösottoasiaan liittyen, niin siinä tulee monia sellaisia asioita julki, jolloin olet varmasti tulet huomaamaan, niin että ne opetukset, mitä näissä opetan, ei ole samanlaista opetusta, mitä monet muut ovat opettaneet näihin asioihin liittyen. Olen halunnut pysyä Raamatun sanalle uskollisena, en ole lähtenyt mielikuvituksella asioita selittämään, vaan yrittänyt kaikin tavoin löytää Raamatusta sen totuuden kaikkiin asioihin liittyen ja kaikkiin tapahtumiin liittyen. En siis pitäydy
kenenkään opetuksissa, vaan olen tahdonut olla avoin Jumalan hengen opetukselle tehdessäni näitä kirjoituksia. Ja sitten 4. päätiedosto on suuri kaupunki Babylon. Ilmestyskirjahan kertoo tällaisesta kaupungista kuin suuri Babylon, joka tulee tuhoutumaan siellä erässä ilmestyskirjan vaiheessa. Ja sitten 5. päätiedosto on Sakarian kirjan 13. luku, jae 8, 2/3. Tämä asia liittyy sellaiseen tapahtumaan kuin juutalaiskansan 2/3 tuho. Tästä monetkin ovat opettaneet, että tällainen vielä tulisi tapahtumaan, että 2/3 juutalaiskansasta tuhoutuisi. Mutta asia ei näin ole. Tämä on jo historiassa tapahtunut tosiasia ja käyn sitten tämän asian läpi, kun tämän 5. tiedosto-osan käsittely tulee. Ja 6. päätiedosto on ilmestyskirjan 15. luku ilmestyskirjan 22. luku. Siinä käsittelen nuo kaikki luvut. Ja sitten 7. päätiedosto on, jolla on korva, se kuulkoon. Ja sitten tämän lisäksi minulla on tällaista 5 lisäselvitysosiota, josta ensimmäinen on viimeinen vuosiviikko Danielin kirjassa, toinen Karitsanhäiden ajankohta, 3. Gog ei ole Venäjä vaan Turkki. Tähän lisäselvitysosioon liittyen huomaat varmasti sen, että en pitäydy tässä nykytulkinnassa, että Gog olisi Venäjä, vaan niin kuin olen kirjoittanutkin tähän, että Gog ei ole Venäjä vaan Turkki. Se tulee julki ja on todistettavasti näin, että Gog on todellakin Turkki, sillä tästä Gogista puhutaan Hesekielin kirjan luvussa 38 ja 39, ja jos tarkoin käymme nuo luvut läpi, miten ilmaistaan tuon Gogin sijainti, niin tulet varmasti hämmästymään, sillä asia todellakin on näin, että tuo Gog sijaitsee Turkissa, nyky-Turkissa. Ja sitten 4. lisäselvitysosio on Danielin kirjan 12. luvun loppuosan selitys. Siinä käsittelen Danielin kirjan 12. lukua, sen jakeet 11-13. Ja sitten 5. lisäselvitysosio on profeetia Krimistä ja Konstantinopolista. Konstantinopoli on nykyinen Istanbul, joka sijaitsee Turkissa. Eli tällaiset asiat tulen käymään lävitse näissä tulevissa opetusvideoissa. Joudun tässä aina välillä papereita tältä sivusta ottamaan ja näitä vähän esille laittamaan, ja en aina voi niin suoraan sinne kameraan katsoa, mutta tämä puhehan se tässä tärkein on, että asia tulee ymmärretyksi, ja tulee näyttämään myöskin kuvia näihin opetuksiin liittyen, jotka tulevat kyllä selvittämään asiaa paremmin, sillä kuvahan puhuu 1000 sanaa. Ja nyt katsomme, mitä tuo ilmestyskirjan luku 13 ja jae 1 sanoo. No niin. Ilmestyskirjan luku 13, jakeet 1 ja 2. Tässähän Johannes Patmos saarella näkee nämä lopun ajan näyt, joita Jeesus hänelle näytti. Asioita, jotka tulevat tapahtumaan aivan
tässä meidän maailman aikamme loppupuolella. Johannes todellakin näki näitä lopun ajan näkyjä ja kirjoitti ne ylös silloin sillä Patmos-saarella. Ja tämä kirjoitus on näin. Johannes tässä kertoo. Ja minä näin pedon nousevan merestä. Sillä oli 10 sarvea ja 7 päätä, ja sarvissansa 10 kruunua, ja sen päihin oli kirjoitettu pilkkaavia nimiä. Ja peto, jonka minä näin, oli leopardin näköinen, ja sen jalat ikään kuin karhun, ja sen kita niin kuin leijonan kita. Oli hänen ihmeellinen peto, joka sieltä merestä nousi. Merihän kuvaa Raamatun symboliikassa kansoja, mutta mikä tuo peto oikein on, minkä Johannes näki? Nuo symbolit, tuo leopardi, karhu ja leijona, ne ovat symboleita eri valtakunnista, joita muinoin on ollut ennen Johanneksen aikakautta. Ja nyt katsellaan tässä nyt ensin, niin kuin tässä sanotaan, että tämä peto on leopardin näköinen. Niin mitä tällä tarkoitetaan, tällä leopardin näköisellä pedolla, joka nousi siltä merestä, jolla oli karhun jalat ja leijonan kita. Katsellaan nyt ensin, mitä tarkoittaa tämä leopardi. No niin, tässä näet leopardin. Aivan oikein, tämä on tämä leopardi, mitä tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa sanotaan. Sillä Danielin kirjan luvussa 7 jakeessa 6 kutsutaan Kreikan valtakuntaa panteriksi. Nyt ehkä ajattelet niin, että no eihän tuo mikään leopardi olekaan, niin että panterihan tuo Kreikan valtakunta. Todellakin Danielin kirja 7. luvussa se jakeessa 6 kutsutaan tuota Kreikan valtakuntaa panteriksi. Mutta tässä ei ole mitään ristiriitaa tuon ilmestyskirjan 13. luvun jae 2 mainitun leopardin kanssa. Sillä panteri ja leopardi on sama eläin. Musta panteri on leopardin melastinen eli mustaturkkinen muunnos. Mustan leopardin väri sopii hyvin hämärään sademetsään, sillä se on hyvä naamiointikeino. Sen sijaan vaaleankeltaiset täplikkäät yksilöt sulatuvat parhaiten savanniympäristöön. Mustan muunnoksen aiheuttaa vain yksi geeni ja usein samassa pentueessa on sekä täplikkäitä että mustaturkkisia yksilöitä. Musta pantteri ei ole aivan tasaisen musta, vaan sopivassa valaistuksessa turkista erottuvat myös täpläkuvion ääriviivat. Eli tämä on symbolinen kuvaus, tämä leopardipantteri siis. Ja tällä kuvataan tuossa Danielin kirjan 7. luvussa jakeessa 6 kuvataan Kreikan valtakuntaa, joka oli aikaisempi valtakunta ennen Rooman valtakuntaa. No, mitä sitten tarkoitetaan tuolla ilmestyskirjan 13. luvussa olevalla karhun jaloilla? Katsellaanpa tämä nyt seuraavaksi.
Tässä näet karhun. Tässä näet tämän karhun. Danielin kirjan 7. luvussa jakeessa 5 Medo-Persiaa, joka oli muinoinen valtakunta, kutsuttiin karhuksi. Siis tätä kutsuttiin karhuksi, tätä Medo-Persian valtakuntaa, Danielin kirja 7. luvussa jakeessa 5. Että ei saa sekoittaa karhua mihinkään nykymaailmankuvaa olevaan Venäjään, sillä tuo Medo-Persia kutsuttiin aikoinansa karhuksi. Tässä on karhunjaloilla seisova pedon valtakunta, joka on sitten, niin kuin äskettäin käytiin läpi, että se on leopardin näköinen ja seisoo karhun jaloilla. Eli tuo pedon valtakunta, joka seisoo karhun jaloilla, tulee sijaitsemaan näillä alueilla, mitä tuossa tämä kartta näyttää. Ja se leopardikinhan liittyy juuri aika lailla samoihin alueisiin kuin tämä Medo-Persiankin alue. Ja sitten katsotaan seuraavaksi, mitä tarkoitetaan sillä, kun sillä pedolla, joka nousee merestä, on leijonan kita. No niin, tässä näet Babylonian valtakunnan, jonka symbolisena eläimenä Danielin kirja 7. luvussa jakeessa 4 sanotaan, että sitä kutsuttiin leijonaksi. Se on tuo vaalea alue tuossa, Babylonian valtakunta. Jos katsot tarkoin tätä vaaleaa aluetta, mikä tuossa näkyy, niin se sijaitsee nykyisellä Iranin alueella. Nykyinen Irani siis. Ja jos huomioit sitten tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa, sillä sanotaan, että sillä pedon valtakunnalla on leijonan kita. Mitä se tarkoittaa? Ja se on todellakin nykyinen Iranin alue. Nykyinen Irani, joka leijonan lailla karjuu vihaa ja kuolemaa Israelille ja Amerikalle. Ehkä nyt alkaa asiat selkiintymään, että mille alueelle tuo pedon valtakunta oikein tulee sijaitsemaan, sillä se ei tule sijaitsemaan aikaisemman Rooman valtakunnan alueelle. Tai Rooman valtakunta oli myöhemmässä vaiheessa vasta kuin Babylonia. No niin, nyt kävimme juuri läpi tuon leopardin näköisen karhun jaloilla seisovan ja leijonan kidalla varustetun pedon valtakunnan. Ja se sijaitsee todellakin tuolla nykyisellä Lähi-idän alueella. Sieltä tulee nousemaan tuo peto lopun aikana jota Antikristus tulee sitten johtamaan, joka saa suuren kaaoksen aikaan lopun aikana. No, mitä sitten tarkoittavat nuo 13. luvussa ilmestyskirjassa tarkoitetut 7 päätä? Katsellaan nyt nämä päät. Tässä näet ensimmäisen pään. Pedolla on 7 päätä. Tämä on muinainen Egyptin valtakunta. Tuossa näet nuo rajat ja tässä on tämä ensimmäinen pää. Ja sitten toinen pää on Assyrian valtakunta. Tuossa näet, mille alueelle tuo Assyrian valtakunta, missä tuo Assyrian valtakunta muinoin sijaitsi.
Ja katsellaanpa sitten, mikä se kolmas pää oli. Niin, kolmas päähän oli tämä Babylonian valtakunta, jota Leijonan kidaksi tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa kutsutaan. Muinainen Babylonian valtakunta, joka sijaitsee nykyisen Iranin alueella. Ja sitten neljäs pää oli tuo karhujaloiksi kutsuttu alue, joka oli tuo Medo-Persian valtakunta. Tuossa on niin kuin tuo neljäs pää. Ja tässä nyt näet tuo viidennen pään, eli tuo Kreikan valtakunta, jota jo aikaisemmin katsottiin, jota Leopardiksi tässä kutsuttiin tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa. Tämä on Kreikan valtakunta. Tämä oli tämä Pedon viides pää. Eli niin kuin huomaat, niin näillä päillä tarkoitetaan noita muinaisia valtakuntia, jotka ovat historian saatossa olleet. Viides pää Kreikka. Ja tässä näet tämän kuudennen pedon pään. Se on tuo Rooman valtakunta. Tuossa näet tuon alueen, missä nykyinen tai aikoinaan ollut Rooman valtakunta sijaitsi. Sekin leikkaa jonkun verran Lähi-Itää, niin kuin huomaat. Tuo Rooman valtakunta. Tuossa oli kuudes pää, Rooman valtakunta. No, mikä se sitten se seitsemäs pää oli? Pedon pää. Rooman valtakunnan jälkeen tuli tällainen valtakunta kuin Osmanien valtakunta, jotka olivat siis Allahin palvojia, siis muslimeja, islamin uskon edustajia. Ja tässä näet eri värein kuvatun alueen. Tämä Osmanien valtakunta, kun lähti laajenemaan, niin se laajeni hyvin suureksi alueeksi. Ja tässä tämä kartta on vuodelta 1683 kuvattu alue. Ja tuossa näet tuossa alhaalla, miten tuo Osmanien valtakunta eri aikakausina laajeni, ja nuo värit kuvaavat todellakin sitä alueen laajennuksia, kun islami lähti omaa voittokulkuansa tuolloin tekemään tuon Osmanien valtakunnan syntyessä. Ja tuo Osmanien valtakuntahan lähti, tuossa näet tuommoisen pienen sarven muotoisen maa-alueen tuossa Istanbulin alapuolella, niin, tai muinoinhan tuo Istanbul oli Konstantinopoliksi kutsuttu kaupunki. Niin tuosta pienestä sarven alueesta se lähti sitten laajenemaan aikaa saatossa, ja sitä kasvoi todellakin suuri ja merkittävä alue. Tuossa on todellakin tuo seitsemäs pedon pää. Eli nyt olemme käsitelleet nuo eläinhahmot ja nuo pedon päät,
Ja sitten katsellaanpa tässä jatkoa. Danielin kirjassa puhutaan myös aikaisemmin ennen tuota 7. lukua, puhutaan myös lopun ajoista, jotka tulevat meidän päivinämme hyvin selkeästi esille, kun vain silmämme avaamme. Monellahan todellakin on yleinen käsitys siitä, niin että tuo Pedon valtakunta sijaitsisi entisen Rooman valtakunnan alueella, mutta asiahan ei näin kuitenkaan ole. Ja perusteluni tälle sanomalleni on se, että tuo Danielin kirjassa kuvattu Pedon valtakunta kuvataan myös tuossa Nebukadnessarin unessa. Nebukadnessarhan oli kuninkaana Babylonian valtakunnassa, jota myöskin Baabeliksi kutsuttiin. Siis Baabelin valtakunta ja Babylonian valtakunta on sama asia. Ja meidän todella tulee ymmärtää oikein tuo Baabelin kuninkaan, siis Babylonian kuninkaan Nebukadnessarin näkemä uni, jolle Daniel muinoin selityksen antoi. Ehkä jotakin tästä unesta tästä Baabelin kuninkaan Nebukadnessarin uneen liittyen ehkä on syytä hiukan taustaa selvittää, jos on ihmisiä, jotka eivät välttämättä näistä asioista ole niin kovin tietoisia. Tuo Nebukadnessar oli tuon Baabelin kuninkaana ja tuo Babylonian kuningashan oli tehnyt myös sotaretkiä ja hän oli käynyt sotaan myös Israelia vastaan aikoinansa, ja ehkä vähän syytä vilauttaa tässä vielä uudestaan Babylonian karttaa, niin näet siinä erään pienen huomion. Niin kuin tässä tämä Babylonian valtakunta, niin tuossa tuo tumma alue, minkä tuossa näet sivussa, tuon vaalean alueen sivussa, niin Babyloniahan kävi muinoin myöskin sotaa muitakin valtioita vastaan ja kävipä aivan Egyptissä asti ja Israelissa asti, eli tuo tumma alue on sitä aluetta, minnekä asti Babylonian valtakuntakin sotaretkiänsä teki, ja noilta sotaretkiltänsä sieltä Israelista tuotiin näitä pakkosiirtolaisiakin sitten sinne Babylonian valtakuntaan, ja sitten sieltä Babylonian valtakunnasta oli tuotu tämmöinen 4 juutalaista miestä sinne Babylonian valtakuntaan, ja näiden miesten nimet oli Daniel, Hanania, Miisael ja Asaria. Ja nämä juutalaiset miehet Babylonian kuningas oli ottanut omaan hoviinsa omiksi palvelijoikseen. Ja he olivat siellä Baabelin kuninkaan hovissa.
Mutta eräs kerta tuo Baabelin kuningas näki unen, joka sai hänet hyvin levottomaksi, kun hän heräsi. Mutta siitä ihmeellistä niin, että tuo kuningas ei voinut muistaa tätä untaan. Ja hän kutsui oman valtakuntansa viisaat ja tietäjät luokseen ja sanoi heille, että heidän on kerrottava hänelle hänen unensa ja annettava sille selitys. Ja nämä Baabelin kuninkaan viisaat ja tietäjät pyysivät niin, että kuningas selittäisi heille unensa. Mutta kuningas ei voinut muistaa untansa, mutta hän oli niin levoton, että hän halusi niin, että noiden on kerrottava hänen tietäjänsä on kerrottava hänelle hänen unensa ja annettava selitys. Mutta eivät nämä hänen tietäjänsä ja viisaansa kyenneet tietämään hänen untansa. Ja koska nuo tietäjät ja viisaat eivät kyenneet hänen untansa tietämään, eivätkä selitystä sille antamaan, niin kuningas antoi kovan tuomion, että koko hänen valtakuntansa tietäjät ja viisaat on tapettava. Ja silloin tuli myöskin Danielille ja hänen ystävilleen tietoon tämä kuninkaan kova tuomio. Ja Daniel sai tietää tuon syynkin tuohon tuomioon, että kuningas oli nähnyt uneen ja kukaan ei voinut selittää sitä hänen untansa ja ei tiennyt sitä hänen untansa. Niin Daniel anoi armoa tältä kuninkaalta ja kuningas antoi aikaa ja Daniel meni ystäviensä luo Hananian, Miisaelin ja Asarian luo ja he yhdessä rukoilivat niin, että Jumala antaisi heidän tietää tämän kuninkaan unen ja antaisi sille selityksen. Jumala kuuli rukoukset, Danielin ja hänen ystäviensä rukoukset, ja Jumala antoi Danielin nähdä tuon unen ja antoi sille myös selityksen tuon kuninkaan unelle. Ja jos ei näin olisi käynyt, että unen ei olisi annettu selitystä, niin Daniel ja hänen ystävänsä olisivat myöskin tulleet surmatuiksi, sillä tuo tuomio oli niin kova, niin että kun Daniel ja hänen ystävänsäkin kuuluvat noihin valtakunnan viisaisiin, niin hekin olisivat kuolleet. Mutta minkälainen tuo uni sitten oli? Tuo kuningas alkaa kertomaan kuninkaalle hänen untansa. Mutta Daniel tässä vakuuttaa tätä kuninkaalle, että hänellä ei ole viisautta sitä selittää, mutta on Jumala taivaassa, joka paljastaa salaisuudet, mitä on tapahtuva aikojen lopussa. Siis Daniel kertoo niin, että hänellä ei ole viisautta, mutta on Jumala taivaassa, joka paljastaa salaisuudet, mitä on tapahtuva aikojen lopussa. Niin se on, ystävät, tänäkin päivänä. On Jumala taivaassa, joka paljastaa salaisuudet. No mikä oli tuo kuninkaan näkemä uni? Daniel alkaa kertomaan, kuinka tuo kuningas oli nähnyt unessaan suuren kuvapatsaan. Sen kuvapatsaan pää oli kultaa, rinta ja käsivarret hopeaa, vatsa ja lanteet vaskea, sääret olivat rautaa ja jalat osaksi rautaa ja osaksi savea. Ja tuossa unessa Baabelin kuningas Nebukadnessar oli nähnyt kivilohkareen, joka irtosi ei ihmiskäden voimasta,
ja iski kuvapatsasta jalkoihin, jotka olivat rautaa ja savea ja murskasi ne. Silloin musertuivat yhdellä haavaa rauta, savi, vaski, hopea ja kulta, ja niiden kävi kuin akanain kelsäisillä puimatantereilla. Tuuli vei ne, eikä niistä löydetty jälkiäkään, mutta kivestä, joka oli kuvapatsaan murskanut, tuli suuri vuori ja se täytti koko maan. Tässä Danielin antamassa selityksessä kultainen pää kuvasi Nebukadnesaria, joka oli sillä hetkellä vallassa ja oli Baabelin kuningas. Hänen valtakuntansa on myös Babylon nimellä meille tunnettu. Sen jälkeen tulevia toisia valtakuntia hänen jälkeensä kuvataan eri materiaaleilla. Ja myöhemmin myös Danielin kirjassa valtakuntia kuvataan myös eläinhahmoilla. Danielin kirja 7. luku. No miksi sitten Raamatun profetiat on verhottu symboleihin? Useat lopun aikaa koskevat ennustukset näytettiin henkilöille, jotka olivat pakkosiirrossa tai vankeina vieraanvallan alla. Jumala verhosi totuudet symboleiksi turvatakseen niiden säilymisen. Luukkaan evankeliumin 8. luku jae 10. Hän sanoi, siis Jeesus sanoi, teidän on annettu tuntea Jumalan valtakunnan salaisuudet, mutta muille ne esitetään vertauksissa, että he, vaikka näkevät, eivät näkisi, ja vaikka kuulevat, eivät ymmärtäisi. Siis tuo symboleihin kätkettyt lopun ajan tapahtumat on tarkoitettu, että ne on verhottu sen tähden symboleihin, että ne säilyisivät siis muuttumattomina. No mitä sitten tämä tarkoittavat nämä kaikki kuvat tuosta kuvapatsaasta. Tuo kultainen pää tuossa kuvapatsaassa kuvaa Babylonian valtakunta, joka oli sillä hetkellä siis vallassa oleva valtakunta. Ja myös tuolla Babylonian valtakunnalla oli siis symbolisena kielikuvana myös leijona. Danielin kirja 7. luku jae 4. Ja sitten hopea, joka oli tuon jälkeinen valtakunta, jota kuvataan kuvapatsassa rintaina ja käsivarsina, oli Medo-Persian valtakunta. Ja sillä oli symbolisena eläinhahmona karhu, Danielin kirja 7. luku jae 5. Ja sitten sen jälkeen oli vaskea tuossa kuvapatsaassa. Vaskea oli patsa ja lanteet. Sillä kuvataan Kreikan valtakuntaa, jota myöskin Danielin kirja 7. luvussa jakeessa 6 kuvataan myöskin pantterina. Siis vatsa ja lanteet, vaskea eli Kreikan valtakunta oli pantteri leopardi. Siis pantteri ja leopardinahan oli sama eläin. Ja sitten kuvapatsaassa olivat sääret rautaa, sillä kuvataan Rooman valtakuntaa. Ja sen jälkeen tulee jalat, jotka olivat osaksi rautaa, osaksi savea. Se oli Rooman valtakunnan jälkeinen valtakunta, Osmanien valtakunta. Huomio, ne olivat Allahin palvojia, muslimeja eli islamin uskon edustajia. Ja tuo kivilohkari kuvaa Jeesusta. Ja taas tuo vuori kuvaa tuossa unessa valtakuntaa, jonka Jeesus perustaa vihan ajan jälkeen. Ja sitten annan lisävalaistusta tähän liittyen käydessäni läpi ilmestyskirjan 13. lukua. Silloin paljastan, mitä tarkoittaa tuo merkillinen ilmoitus Johannekselle, ilmestyskirja 17. luku jae 11. Ja peto, joka on ollut, jota ei enää ole, on itse 8 ja yksi noista 7 ja menee kadotukseen. Siis peto on itse 8 ja yksi noista 7, joka menee kadotukseen. Merkillisesti sanottu, mutta
annan paremman ilmoituksen sitten käsitellessäni lukua 13. Jos pedon valtakunta muodostuisi Rooman valtakunnan alueelle, niin silloin hän pitäisi vain raudan musertua. Mutta tässä ilmoitetaan samalla hetkellä rauta, savi, vaski, hopea ja kulta musertuivat. Tämä siis tarkoittaa, että pedon valtakunta syntyy kaikkien noiden valtakuntien tähteille, ja siinä on osia kaikista noista valtakunnista, siis noista maa-alueista. Tämä pedon valtakunta murskasi ja tallasi tähteet jalkoihinsa. Danielin kirja 7. luku, jakeet 7 ja 19. Siis tuossa pedon valtakunnassa tulee olemaan siis jäänteitä kaikista noista edellisistä valtakunnista, siis maa-alueista. Jalkoina kuvapatsassa kuvataan pedon valtakuntaa, jonka Jeesus tulemuksessaan Öljymäelle vihan ajan lopussa tulee murskaamaan. Ja ymmärtääksemme tätä kaikkea meidän on katsottava karttoja noiden valtakuntien ajolta, niin asiat alkavat selkeytymään ja pääsemme ymmärtämään, mitä tämä kaikki tarkoittaa. Siis tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa jakeessa 1 ja 2 niin kuvataan todellakin merellä, kuvataan kansoja ja päillä valtakuntia. Ja sarvilla taas tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa kuvataan kuninkaita. Ja ilmestyskirjan 17. luku ja 9 ja 10. Tässä on ymmärrys, jossa viisaus on. Ne 7 päätä ovat 7 vuorta, joiden päällä nainen istuu. Ne ovat myös 7 kuningasta. Heistä on 5 kaatunut, 1 on, viimeinen ei ole vielä tullut, ja kun hän tulee, pitää hänen vähän aikaa pysymään. Tuosta naisesta, joka istuu tuo pedon selässä, niin tulen käsittelemään aivan omassa tiedostossa tuosta naisesta, joka seisoo pedon selässä, tai istuu pedon selässä, niin tulen käsittelemään sitä tämmöisessä tiedostossa kuin suuri kaupunki Babylon. Luetaanpa tuo ilmestyskirjan 17. luku jae 3 tuosta pedosta, jonka selässä tuo nainen istuu. Ja hän vei minut hengessä erämaahan. Siellä minä näin naisen istuvan helakan punaisen pedon selässä. Peto oli täynnä pilkkaavia nimiä, ja sillä oli 7 päätä ja 10 sarvea. Tässä on ihmeellisesti kuvattu tätä petoa ja tuota naista. Raamattuun ei ole mitään kirjoitettu turhaan, yhtäkään sanaa. Kaikilla on merkitys. Ja nämä ovat symbolisia kielikuvia. Niin tuolla naisella on merkitys, niin kuin myöskin tuolla helakan punaisella. Siis se oli helakanpunainen peto. Tuo värikin kuvaa tiettyä asiaa Raamatussa. Näillä on kaikilla siis merkitys. Ja tässä myöskin tällä erämaallakin on merkitys. Että se peto on siellä erämaassa. Näillä on kaikilla merkitys, mutta kun tulee ajankohta, niin tulen käymään nämäkin kaikki asiat läpi, mutta jatketaan nyt kuitenkin
en voi kaikkia yhdellä kertaa tuoda, vaan ne tulevat kaikki näissä tiedostoissa aikanansa läpi käytyä ja selitettyä hyvin ymmärrettävällä tavalla. Ei nämä salaisuudeksi tule jäämään, tulee se huomaamaan. No mitä sitten tarkoitetaan tällä ilmoituksella ilmestyskirja 17. luvussa jakeessa 10, kun Johannekselle Patmossaarella sanottiin, että 5 on kaatunut, 1 on siis 5 kuningasta on kaatunut, 1 on viimeinen ole vielä tullut, ja kun hän tulee, pitää hänen vähän aikaa pysymään. Johanneksen Patmossaarella näkemän näyn aikana oli 5 kuningasta, siis 5 valtakuntaa, eli päätä oli kaatunut silloin. Nämä olivat Egypti, Assyria, Babylon, Medo-Persia ja Kreikka. Tässä olivat nämä 5 kaatunutta kuningasta Johanneksen aikaa. No mitä tarkoittaa sitten tuo 1 on? 1 oli tuo Rooman valtakunta, joka oli Johanneksen aikaa vallassa. Ja sitten sanotaan niin, että viimeinen ei ole vielä tullut, mutta kun hän tulee, pitää hänen vähän aikaa pysymään. Mitä tällä tarkoitetaan? Rooman jälkeinen valtakunta oli Osmanien valtakunta, eli tuo 7. valtakunta. Rooman valtakunta oli 6. ja jonka jälkeen oli sitten 7. valtakunta, Osmanien valtakunta. Ottomaanit olivat muslimeja, Allahin palvojia, islamin uskon edustajia. Osmanien valtakunta pysyi vähän aikaa niin kuin Johannekselle ilmoitettiin. Se sai loppunsa, kun Turkin itsenäisyyssota käytiin vuosina 1919–1923 ensimmäisen maailmansodan jälkinäytöksenä. Turkin tasavalta syntyi 29. lokakuuta 1923. Osmanien valtakunnan historian katsotaan päättyneen tähän. Historiaa tutkiessamme voimme selvästi nähdä nämä päät eli valtakunnat. Tässä ovat ne valtakunnat eli päät ja nuo 7 vuorta, mitä tuossa myöskin ilmestyskirjan 17. luvussa jakeessa 9 sanotaan, niin että puhutaan 7 päästä ja 7 vuoresta. Niillä on sama merkitys. Nuo 7 vuorta tarkoittavat myöskin noita valtakuntia, muinaisia valtakuntia. Niillä on siis sama merkitys. Ja näiden valtakuntien tähteistä, näistä 7 valtakuntien tähteistä, niin tuo maa-alue, joka nykyistä Lähi-Itää käsittää, niin sieltä niiden valtakuntien tähteistä tulee tuo Pedon valtakunta syntymään, joiden päällikkönä ja johtajana Antikristus tulee olemaan. Ja sitten kehottaisin myöskin tutustumaan tuohon Gog ei ole Venäjä, vaan Turkki-tiedostoon, sillä sieltä tulevat myös monet asiat selkiintymään ja asia tulee paljon paremmin ymmärretyksi monelta puolelta. Sitten hiukan semmoisen pienen esimerkin tuossa näyttäisin, että joka liittyy näihin Raamatun loppuajan tulkintoihin, sillä niin monta kertaa puhutaan Venäjästä karhuna. Pitää ottaa huomioon aina, kun Raamatun profeetioita tutkitaan, pitää ottaa huomioon se ajankohta, jolloin tuo profeetia on annettu, ja se maailmankuva, silloinen maailmankuva, joka silloin on ollut. Siis Danielin aikana tuolta karhua kuvattiin Medo-Persian valtakunnaksi. Eli sillä ei ole mitään tekemistä tämän nykymaailman käsityksen mukaan
mukaan, kun Venäjää kutsutaan karhuksi. Niillä ei ole mitään yhteyttä keskenänsä tuolla Danielin kirja ilmoituksella karhusta ja Venäjällä. Sillä Venäjähän ei tuolloin vielä ollutkaan. Siis aina pitää Raamatun profetiat katsoa sen maailmankuvan mukaan, jolloin tuo profeetia on annettu. Katsellaanpa sellainen pieni sellainen väärä tulkinta, mikä voi joillakin olla, niin semmoinen pieni esimerkki. Ehkä joku mielikuvituksella alkaa selittelemään Raamatun profeetioita. Esimerkiksi Danielin kirja 7. luvussa jakeessa 5 sanotaan näin. Ja katso, oli toinen peto, joka oli karhun näköinen. Se nostettiin toiselle kyljellensä. Sillä oli suussa 3 kylkiluuta hammasten välissä ja sille sanottiin näin: nouse ja syö paljon lihaa. Tässä ehkä monellekin alkaa mielikuvitus laukkaamaan ja monenlaisia ajatuksia tulee mieleen, mutta katsellaanpa, mitä tällä todellakin tarkoitetaan tällä karhulla ja kylkiluilla, jotka ovat tuon karhusuussa. Eli tämä karhu todellakin on tuo muinainen Medo-Persian valtakunta. Nämä 3 kylkiluuta olivat 3 valtakuntaa, jotka Medo-Persia karhu alisti valtansa alle. Nämä valtakunnat, eli kylkiluut, olivat Lyydia, Babylon, Egypti. Tämä selitys noille kylkiluille on oikea. Muut selitykset ovat vilkkaan mielikuvituksen tuotetta. Tuossa näet tuon Lyydian alueen, joka oli yksi noista kylkiluista, jotka Medo-Persia kukisti valtansa alle. Kuten huomaat, niin Raamatun profeetioiden selittämisessä täytyy olla todellakin tarkka niin, että ei lähdetä mielikuvituksella asioita selittämään, sillä silloin mennään aivan vika teille. Eli nyt katsellaanpa tätä vielä uudestaan tätä aluetta, mille tuo Pedon valtakunta tulee sijaitsemaan. Tuossa näet siis tuon Pedon valtakunnan alueen, mille alueelle tuo Pedon valtakunta tulee sijaitsemaan, ja se on todellakin nykyistä Lähi-idän aluetta. Eli lyhyt kertaus. Karhun jalolla seisovassa Pedon valtakunnassa, joka tulee sijoittumaan Lähi-idän alueelle, on tähteitä kaikista noista valtakunnista, edellisistä valtakunnista, ja löydät siitä karhun ohessa myös leijonan ja panterileopardin. Myös tarkatessasi karttoja ja verratessasi niitä Lähi-idän valtioiden alueeseen näet myös kullan, hopean, vasken, raudan ja rautasaviseoksen. Tämä on Pedon valtakunnan alue. Pedon valtakunnan alue ei ole entisen Rooman valtakunnan alue, vaikka siinä on tähteitä myös Rooman valtakunnasta eli raudasta, jota sinä Nebukadnessarin unessa rautana kutsuttiin. Pedon valtakunnassa tulee olemaan osia tähteitä kaikista edellisistä valtakunnista eli päistä. Pedon valtakunta syntyy ja on syntymässä nykyisen Lähi-idän alueelle. Vertaa
ja nykyistä Lähi-idän karttaa keskenään, niin näet, mihin Pedon valtakunta tulee sijoittumaan kartalla. Pedon valtakunta todellakin seisoo ja tulee seisomaan karhun jaloilla Lähi-idässä. Käyn erikseen läpi ilmestyskirjan 13. luvun selityksen, jolloin on tarpeen ymmärtää nämä edellä oppimamme. Annan siinä myös selityksen noista kruunatuista sarvista ja samoin tuosta pilkkaavasta nimestä noissa pedon päissä. Annan selityksen samoin tuosta pedosta ja myös antikristuksesta tuon selonteon yhteydessä. Käyn myös koko tuon luvun jakelta läpi ja selitän siinä olevat kaikki asiat helposti ymmärrettävässä muodossa. Ja ehkä jos jotakin kiinnostaa vielä semmoinen pieni lisätieto, niin katsellaan, se ei olennaisesti liity näihin pedonpäihin muuten kuin sillä tavalla, että tuo Rooman valtakunta, joka muinoin sitten kukistui, niin sehän hajosi, alkoi kukistumaan tuo Rooman valtakunta, niin sen itäistä osaa sitten kutsuttiin Bysantiksi, eli Itä-Roomaksi. Se on siis tämän 6. pään, eli Rooman valtakunnan jäänteitä. Tuo karttakuva on vuodelta 555, siis Bysantti, eli tuon 6. pään jäänteitä, eli Itä-Roomaa. Ja tuossa näet sitten Bysantin vuodelta tuon kartan 1025. Hyvin paljon se on pienentynyt tuo Rooman valtakunta. Ja sitten näit tuossa tuon Bysantin, eli jäänteet tuosta todella valtavaa suuresta alueesta Rooman valtakunnasta, niin tuo Itä-Rooma vuonna 1400, ennen kuin se lopulta sitten hävisi kokonansa, ja tuo 7. pää, eli Osmanien valtakunta, sitten syntyi. Mutta tämä oli todellakin tuo 7. pään, eli 6. pään jäänteitä. Eli nyt olen sitten käynyt tämän ensimmäisen selitysosan opetusvideon näistä lopunajoista läpi, ja seuraavassa osiossa sitten käymme tuon ilmestyskirjan 13. luvun läpi ja käymme siinä joka ainoa jakeen läpi ja yritän hyvin yksinkertaisella ja ymmärrettävällä tavalla tuoda julki mitä nuo kaikki vaikeaksi käsittävät asiat, joita symbolein kuvataan tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa, mitä ne tarkoittavat. Sillä Raamattu itsessään antaa selityksen kaikille näillä symboleille, ja tällä tavalla asia on ymmärrettävä, että Raamattu itsessään antaa selitykset kaikille. Niitä ei saa alkaa mielikuvituksella selittämään. Mutta kiitos, kun katsoit tämän ensimmäisen opetusvideon, ja odotellaan mielenkiinnolla seuraavaa tapaamistamme ja siunausta sinun elämääsi. Ja tässä vielä vilaus tuosta Pedon valtakunnasta. Tässä se on, nykyinen Lähi-itä.
sieltä tulee tuo antikristus sitten olemaan tuon pedonvaltakunnan päänä. Ja katselepa tuo seuraava video, niin ymmärrät paljon enemmän vielä sen jälkeen. Siunausta sinulle. Joo, hei hei.